Seuraavat viikot tullasin käytettyjen autojen tarkastussarjassa vietetään viitosbemarien parissa. Olemme koonneet 4 kappaletta farmarimallin vitosia kaikki eri tekniikalla. Ensimmäisenä piinapenkkiin joutuu 19 mallin 520D Business Sportline. Erikoinen veto siinä mielessä, että 33 000 kilometriä tällä autolla lähdetty noina vuosina ainoastaan ajamaan. Kohtaloisen mies sanoo painavan sanansa. D:n tuolla tullasin alalla, missä kaukalossa näyttää olevan maa-aineesta melkoinen määrä. Sitä on kertynyt sinne esimerkiksi puista putoavista lehdistä ja neulasista. Ja siellä sitten pääsee muuhimaan. Toi kuulus käsittääkseni kyllä ihan huolto-ohjelmaan putsata noin, mutta jostain syystä nyt on sitten Bayerlais-merkin marmoritiskilla unohdettu tuokin homma tehdä. Lokakuussa 18 käyttöön otettu 520D on siitä erikoisella historialla, että on 33 000 kilometriä ajettu, mikä on tässä ajassa aika vähän isolle dieselautolle. Mallipinta on tosi hyvä kunto, niin tosi siistin näköinen ja täytyy sanoa, että tuosta kiiltoasteesta ei sitä ehkä voi päätellä, että se olisi myllytetty, mutta tasainen ihan alkuperäisellinen mallipinta tai joka tapauksessa on ei valtavan paksu kyllä BMW:ksi seuraavien viikkojen aikana päästään kuitenkin vertaamaan noihin muihin viitosiin ja katsotaan, että onko niissä samanlainen tämmöinen noin 100 mikronin maalipinta. Jos kun tuosta Bemarin maalipinnan paksuudesta mainitsin, niin rupesin referenssinä katsoa katon paksuutta. Ja tää on semmoinen tuplaten paksumpi tää maalipinta täällä katossa kuin muualla autossa. Se voi olla, että se on ehkä tehtaalla jo jostain syystä tehty toiseen kertaan, mutta jossain vaiheessa on kuitenkin saanut enemmän maalia kuin auton kyljet. Reilua paristaa mikronia jopa tuon maalipinnan paksuudessa. Lisäksi tasaisempi ja silemmän näköinen kuin auton kyljissä, mikä voisi viitata siihen, että sitä on ehkä mahdollisesti myllytetty, eli kiillotettu, eli spuleerattu jossain kohdassa. Ja siellä ruudun toisella puolella saatatte pikkupäissäni miettiä sitä, että minkä takia me tarkastetaan näin uusia ja vähän ajettuja autoja. Eikö tämmöistä autoja pitäisi olla käytännössä uuden verosessa kunnossa? No niinhän ne onkin. Fakta on kuitenkin se, että tänä päivänä kun tämä komponenttipula sun muu haittaa näitä autojen toimituksia, siis uusien tilattujen autojen toimituksia, niin aika moni saattaa miettiä tämmöistä muutaman vuoden ikäistä pikkasen ylellisempää ja paremmin varusteltua autoa ehkä vaihtoehtona sille uudelle autolle, jonka toimitusaika olisi vuoden tai puolitoista. Sen takia tämmöisillä autoilla on itse asiassa aika hyvin kysyntää markkinoilla ja sen takia me haluttiin tuoda tällaisia laitteita tällä kertaa tarkastussarjaan. No mitäpä Lotto, että tämmönen 33 tonnia työnnetty farmari-bemari, missä kunnossa tää alusta on. Tää on käytännössä täysin virheetön. Totta kai niinku pesemätön, mutta eipä sitä voi ehkä niinku ihan kaikkea olettaakaan eikä odottaakaan. Mistä ennen vuoda yhtään mitään, eikä täällä ole oikeastaan minkäännäköistä merkkiä mistään korroosiosta. Tyypillistä ja valitettavan yleistä BMW:ssä on edelleen nähtävästi se, että tuo tyyppikilpitarra, mikä löytyy täältä kartturin puolen oviaukosta, niin on täysin repaleinen ja kärsinyt. Se on erikoista, kun se on kuitenkin sellaisessa paikassa, että ei tämä nyt hirveästi pitäisi mitään iskua tulla, mutta noin puolet näyttää tarrasta puuttuvan ja tällä itse asiassa saisi katsastuksessa hylsyn. Erikoista, ettei BMW on näitä sitten ottanut takaisin kutsuna missään vaiheessa. Bemarin takakontista löytyy mukavia yllätyksiä. Siellä on ihan henkariin ripustettuna kaksi sarjaa alkuperäisiä kumimattoja sekä Hankook-ventokset kesärenkaan, jotka on pyörätetty Bemarin omille aluvanteille. Auton alla on Alutekin tarvikevanteille laitettu Nokian hakkapelittä 9 nastarenkaat sekä talvi- ja kesärenkaissa on kiitettävästi pintaa, mikä nyt tietysti näillä kilometreillä ei mikään ihme vielä ole. Lisävarusta, mikä tästä Bemarista löytyy, minkä aika moni unohtaa oman autonsa hankkeen, on tuo tavaratilan kumimatto. Merkkikohtainen istuu tosi hyvin tonne ja se suojaa tuota tavaratilan kangasmattoa sitten semmoisessa tilanteessa, kun kontissa pitää jotain tavaraa kuljettaa, oli se likaisempaa tai puhtaampaa. Tuosta bonarit tämän auton aikana ostaneelle henkilölle.
tosi siisti kuntoinen auto, tämä 520D vaikuttaisi olevan. Tietysti näillä kilometreillä tuo ei kovinkaan iso ihme ole. Ei tämmöinen isohko ja uutena aika hintavahko auto kuitenkaan noilla ajomäärillä edes Suomessa menee yhtään miksikään. Siinä on moneksi vuodeksi vielä autoa ja yksi todella hyvä vaihtoehto uuden auton hankinnalle, jos kilometrejä tulee enemmän vuodessa. Jos taas tulee vähemmän vuodessa kilometrejä, niin voit ehkä pistää Tuulasin kanavan tuosta seurantaa ja tuosta boksista seuraavan videon pyörimään. Palataan ensi maanantaina. Moi!